Ajatelkaa kuten ison kämmin laskemalla housuun mämmiin. Nimittäin semmoisen tempun tein. Jalassani olevat sioenin, eli Siprotectionin valmistamat Reflex-mallin turvahousut ovat älyttömän mukavan tuntuiset ja kevyet ja huippulaadukkaat. Nämähän on tämmöiset lähemmäs 200 euroa housut, alle 200 euron nyt, koska mä tein oikeasti semmoisen kämmin, että 12 kappaleet muun muassa, 12 paria löytyy hyllystä vähintään, vaan onko niitä vielä enempi, ennestäänkin jo oli, niin tuli koko L:ää ja mulla on jalassa nyt koko L. Ja minä olen siis 171 senttiä pitkä normaali olotiloissa. Pakkasessa vähän kutistun. Mutta nämä on hirmu tilaavat. Elikkä siis tässä on niin kuin tämmönen joustovyönäkkyksi. Joustovyö ja miellyttävät muutenkin taskussa. Se on vähän parempaa mallia. Tästä on se fleksimalli siellä noin 100 pinnassa. Niin kuin minä näkisin nyt tämä tihrustaa tästä, mitä tässä lukee. Täyttää kaiken maailman standardit ja diplomit ja stipendit. ...255 grammaa neliölle. Vettä hylkivä kaksisuuntainen mielialahäiriö, eikö siis kaksisuuntainen venytys. Freedom 2, 93% pölyamidia, 7% elastiinia ja ulkokangas on 240 grammaa neliölle. Pitkät litaniat on juttua tässä. Niin nämä myyvän halavalla, siinä etenkin koko XL ja L, mutta melkein kaikkia kokoja löytyy. Ja siihen, miksi siihen ei kävi sitten, mikä estää laittamasta sitten siellä löytyy Sionilta muuten löytyy parisaa euron pintaa, niin tämmönen samanlainen turva, jossa on viiltosuojat täällä yläosassa. Mutta siihen kävisi tämmönen Oregonian takki kans, mikä ettei kävisi. Tämä on kans tosi miellyttävää ja joustava materiaali, samanlaista elastiinia. Ja täällä on sitten hikoilun estämislaitteet, eli joustaa sitten, tai niin kuin päästään hengestä päässä. Nyt mulla soi puhelin, niin vastataan välillä tuohon. No niin, en tiedä, kun puhelimet laulasin ja muuta, mutta siis Oregonilta löytyy ihan, kummatkin passaa tämä musta ja punamusta housu, niin tähän takkiin. Näitä löytyy kans tosi hyvin näitä kokoja. Ja siellä 1,5 saan päälle plussaa on nämä katokkotipput. Oregonissa on pikkusen pitempi se lahe. Se on jännä semmonen. Semmonen malli, että se on vähän niinku pitkälle sitten. Mutta aina jos menee nämä vaatteet väärin, niitä tietenkin voi sitten näitä, mitkä on myymälässä. Jos on tehdastilaustuote, niin sen vaihtaminen on hankalampaa. Siinä tahtoo tulla kuluja sitten ja eikä välttämättä sitten, kun on, niin kuin muuttuu mittatilaustuotteeksi sitten, niin kannattaa aina ne kaupan ehdot lukia kans verkkokaupasta. Mutta nyt meillä kehittyy myöskin se yritysmyynnin, eli yritysasiakkaat voi, se ei ole vielä edelleenkään valmis se järjestelmä, mutta voi valita sitten sen maksutavaksi laskuja ja puutukkurilta lähetetään sitten lasku myöhemmin. Eli teille tulee tavallaan sitten tilausvahvistus ja jos laitatte verkkolaskutustiedot, niin me laskutetaan sitten myöhemmin. Vielä ei ole se järjestelmä ihan valmis, että siellä saattaa tulla muuta tietoa. Mutta yritysasiakkaat tietää tämän, että vaikka siellä tulee niitä maksutietoja siinä tilausvahvistuksen mukana, mutta sillä ei tarvitse maksaa. Että verkkolaskut tulee erikseen sitten. Se oli se asia. Sainkin kakistettua. Ja näitä jäi vielä pari, näitähän oli se 10, niin tätä isua rekiä ja näitä pienempiä jäi vähän paremmin. Ja akkuvaraajia on ihan hyvästi, kun teillä ei lähde autot käyntiin, niin on isoja. Tämä on tietysti isommille koneillekin, ottakaa huomioon se. On niitä, sitä pienempääkin mallia on tätä
tätä näin. Ja tässäkin on semmonen kohtuuhintainen metsurin. Tämä on nimittäin viiltosuojalla. Nämä hihassa on kans viiltosuojat. Että tuo oli semmonen. Ja sitten nämä Timkun talavi takit ja housut, niitä oli kahta eri mallia. Siinä on hajaa koko ajan niistä. Ja nyt me katsotaan tuosta muutama juttu vielä ennen kuin autossa on ruttu. Tai sitten se on niin lämmin ja tuttu. Että ja mulla on tuolla näytöllä taas semmoista tietoa, että ei tarvii näkyä. Tuo tieto ei teitä lohuta. Mutta hommasta ei tule sutta ja sekuntta, mikä on aina hyvin mahdollista minun kanssa. Niin puhelimia tuli Vuotukkurista päivää puhelin. Edullisesti. Aukitellia ei meillä aiemmin ollutkaan. Ja Aukitellin toinen malli kans tuossa. Nämä tuli nyt. Ne laitettiin tuonne ja muutamia on näitä etelisiä. Ja sitten lista avainsarjoja, niin ihania ja isoja. 50 avaimen setti. Alle pari euroa kappale per avain. Ja tämä halapoja, kun näitä myöttiin markka-aikana, niin se oli markan milli. Mä muistan, oli irtoavaimet. Kyllä näihin tää on laskenut, mutta en tiedä, onko laatu mennyt mihin suuntaan sitten. Ja lämpösukkiakin oli vielä jokunen kappale. Varastosaltothan näkyy tuolla. Ei niitä enää monta, mutta niitä pieni erä tuli lisää. Ja ei tässä ole enää kuin 3941. Pari kappaletta, niin taas mennyt tuossa välissä, kun äsken kattoi. Hyvä, että mennee. Ja tekeräkäsineet ja nämä oli vielä. Minä pian vielä näitä tässä, vaikka elimat vähän taas lauhtuu, mutta kyllä te tarvitte taas niitä, niin ostakkeen hyvät immeset ennen kuin loppuu. Siinä on muuten tätä äkkiä näytä, niin halli pohjapiirustukset valmistuksessa. Pikkusia muutoksia ja lisäyksiä vielä oli sinne. Saa kysyä. Nyt on teidän vuoro puhua, niin mä ootan, jos tulee kysymyksiä. Ei tuu. Eikö tuu mitään mieleen? Tänään tein taas tempun, venin kissaa hännästä. Ja se kissa ei pitänyt siitä, sen huomasin äänestä. Surulliseksi tuli kissa, ja se lähti luotani pois. Voi kun sitä joskus toivoo, että kiltti olla vois. Röllin räytymispäivälaulusta katkelma.